Tervetuloa pitkästä aikaa V2Fin videojuttujen pariin. Tässä joulun aikaan tuli taas ostettua kaikennäköistä krääsää itselle ja ajattelinpa nyt sitten kuluttajavalistuksen nimissä esitellä niitä tässä kävijöillekin. Nyt on uusinta muotia näissä tällaisissa epämääräisissä halpakonsoleissa, että matkitaan tuota Sega Mega Drivea. Ennen vanhaan oli tämä Nintendo NES, tietenkin se kovin juttu. Nyt on saatu sen verran lisää tehoa, että tämä Mega Driven matkiminen onnistuu. Ja mulla on tässä nyt tällainen virallinen pläjäys. Ja sitten on suoraan Kiinasta tämmöinen todella epävirallinen laite. Nämä on suunnilleen sama hintaisia. Nämä maksaa, tämä on Play Asiasta. Se maksaa sen 40 taalaa ja siihen jokunen dollari postikuluja. Ja tämä on sitten Deal Extremeistä, joka oli noin 40 kanssa, mutta se sisältää postikulut. Mutta tähän tulee sitten pelit erikseen päälle. Samanhintaiset paketit suunnilleen ja molemmissa on siis tällainen perustason näyttö. Sitten molemmat voi kytkeä televisioon ja molemmilla luvataan olevan Segan pelejä. Ja katsotaan ensin tätä aitoa asiaa. Tämä laite on At Games-nimisen valmistajan valmistama, mutta tämä on tosiaan virallinen Sega-lisensoitu tuote. Tänne tulee AAA-kokoisia paristoja, 3 kappaletta ja ihan fiksusti laitettu ruuvilla kiinni, että jos vaikka lapselle antaa, niin eivät sitten paristot sieltä tule pois. Tuosta laitetaan päälle, sieltä pukkaa logoa. Ja sitten tulee valikko. Täällä on 20 peliä. Ja jos nyt olette ostanut joskus jotakin Sega-kokoelmia, niin aika monet näistä peleistä sieltä löytyy samat. Mutta nämä on ihan laadukasta tavaraa. Esimerkiksi tuossa on Golden Axe, joka kestää kyllä aikaa ihan kohtuullisesti. Ja ottaen huomioon laitteen hinnan, niin näyttökin on ihan vallan kohtalainen, että selvän saa. Ai, nyt tuli heitettyä pommi. Tämä on aina klassinen virhe Golden Axen alussa. Sieltä tätä porukkaa nyt mättää. Tosiaan ei hidastele ruutu. Ja ihan on nautittavissa tämä peli, jos sattuu jotenkin olemaan vähän parempi pelaaja kuin minä. Ja tosta pääsee helposti takaisin valikkoon. Ja sieltä voi sitten valita mitä haluaa. 20 peliä, niin se jää pari dollaria per peli. Ja kätevä muoto, niin ei tämä ole lainkaan hassumpi ostos. Kuulokkeet saa tuohon, tuolta saa sitten videoliitännällä telkkariin vielä. Ja vaikuttaisi ihan kohtuullisen hyvin tehdyltäkin, ei ainakaan kolise, ei haise mitenkään epäilyttävältä. Ja perusnappulat, eli hintansa nähden ihan ok tuote. Mutta sitten siirrytään tänne Kiinaan, mikä on aina hyvin mielenkiintoista. MD Max on laitteen nimi. MD tietenkin viittaa siihen, että se on Mega Drive. Poiketen tuosta kuoresta, niin tämä oli musta täältä sisältä. Tässä tuli paristotkin mukana ja sitten tietenkin johto. Mutta tässä tosiaan vakiotoimitukseen ei sisälly mitään peliä, vaan pelit tulee tällaisissa paketeissa ja niin kuin näkyy, niin siinä on sitten ollut aika hupaa, että kenen kuvia käytetään ja miten se peli liittyy siihen kuvaan, miten siihen on laitettu jne, että ei ole hirveästi näitä tekijänoikeuksia arvostettu. Sinällään tämä pelin laittaminenkin tänne sisälle on jännittävää, että se on tällainen hyvin pieni moduli ja nyt jos sen ekalla kertaa tänne saa sillä lailla, että se menee vielä päälle tää laite, niin se on melkein rasti seinään sitten. Että no niin, hetihän se sieltä tuli. Eli on pikkasen leveämpi toi liitin kuin ton kasetin liitin, jolloin se saattaa liikkua siinä. Ja sit se on niinku millivino ja se on silmässä. No, sieltä löytyy sitten, tässä on nyt 7 peliä. Lotus 2, Fun Car Rally, Championship Pro M. Jne. Tämä nyt on autopelejä.
Ja tuosta päästään sitten pelaamaan tuolla startilla. Ja tässä sitten saattaa hieman viitata siihen, että voi olla, että nämä ei ole lisensoitujakin pelejä, kun tässä on jonkun tällaisen Varets-ryhmän boksimainos tässä pelin alussa. Et se hyvä meno. No sieltä löytyy sitten tämä Pro Am Racing, joka on myös tuolle 8-bitti Nintendolle kova peli. No niin, sitten päästään pelaamaan. Tämä grafiikka liikkuu ihan kohtuullisella nopeudella. Näyttö on vähän suttusempi kuin tuossa At Gamesin koneessa. Mutta sitten tässä, jos tarkempaan kuuntelee, niin huomaa aika pian, että nuo äänet tahmaa. Et ne ei oikein tahdo jaksaa soida. Se ei ilmeisesti ihan se systeemi, joka tätä pyörittää, niin ei jaksa ihan emuloida. Mutta pelit on kuitenkin about ok pelattavissa. Et sinähän se ei niinku muodostu esteeksi. Mutta sen sijaan sitten tosiaan niin tähän ei tule pelejä mukana, vaan ne pitää ostaa erikseen tuollaisilla kaseteilla, ja se on sitten $5 ylöspäin se hinta, eli ei mikään valtava. Mutta kuvaava on se, että tilasin tuossa pari pelikasettia ja toisen kotelo oli tyhjä. Siellä ei ollut niinku mitään, oli pelkät kuoret. Et se tuli sitten vähän kalliiksi kyllä toki, mutta siinä Deal Extremein keskustelufoorumillakin oli sitten juttu, että kannattaa aina tilata useampi kappale, jos tämmöinen laite kiinnostaa. Liitännät on samanlaiset suunnilleen kuin tuossa toisessakin. Tuolta saa telkkariin ja tuossa on virtanappula ja paristot tulee tonne, sinne tulee AAA:ta myöskin, muistaakseni. Joo, kyllä. Tähän tulee 4 kappaletta. Nämä tulee mukana tässä, kun ostaa. Tuohon sitten, jos sattuu omistamaan tuon Game Boy Advancen, niin saa sillä muuntajalla myös virtaa. No, tämä nyt on tällainen piraattilaite, että ei sitä voi sillä tavalla niin kuin ostokseksi suositella kenellekään, mutta jos tällaisia kuriositeetteja harrastaa, niin tämä on ihan hauska. Että tosiaan erona tuohon, että tuohon At Gamesiin ei pysty vaihtamaan mitään pelejä. Tähän periaatteessa pystyy, mutta se vaatii kuitenkin sitten omien moduuliensa ostamista. Ja tosiaan tämä toimintavarmuus on niin kuin aika lailla eri planeetalta. Mutta tällaisia Sega-laitteita löytyy markkinoilta. Toinen on hyvä ja toinen on huvittava. Ja molemmat noin 40 taala hintaan, ja tässä markkinatilanteessa saattaa tietysti vaihdella kovastikin, mitä se sitten euroissa tulee maksamaan, mutta sen verran halpoja on molemmat, että tulleita tulee kyllä kotiin asti internetin ihmemaasta.